No niin, Antti Rane Ropponen, onnittelut 3-0 liigarienossa tänään. Mikä teidän avain oli tänään voittoa? No siis tietysti me oltiin tässä syöttövastaanotossa paljon edellä, niin että liigarienta ei ollut ihan niin kuin tässä parhaimmillaan, mitä huomattiin heti alusta alkaen, mutta ja sitten toisessa erässä meinattiin antaa niille erä, mutta onneksi palloa pyöreen, niin saatiin sitten se erä itselle ja sen kautta otteluvoito. Niin, kuinka se oli teillä oikeastaan ensimmäinen tämmöinen oikein kunnon taistelu tänään siinä, että joudutte taistelemaan toisesta erästä rientoa vastaan? Joo, siis kyllä me vähän niin kuin pikkasen notkahdettiin siinä, että kyllä se oli vähän semmoinen aika niihkeetä semmoista, mutta se oli vähän semmoista pientä väkisten pelaamista, mutta onneksi saatiin se etelle. 5S. Mitä ihmettä sä tänään teit? Oikin sulla lelun kengät? No joo, ei nyt lelun kenkiä oikein, kun se oli ja iso kengät mulle, mutta ihan kivasti on, niin kuin fiilis oli hyvä aamureenestä lähtien ja kaikki tämmöistä, niin sattui nyt tulemaan visassa. Niin, miltä tuo tuntuu, kun täällä saa kotiyleisö edessä paukutella ässiä kenttää ja muutenkin pelata aika lailla hienoa peliä? No joo, en mä nyt hirveästi hienoa peliä sanoisin, mutta oli se aika paljon virheitä tehtiinkö ja molemmin puolin ja tolleen, mutta ihan kiva oli pelata, että onneksi saatiin se voitto sieltä. Ja Tiikeritalon poikakoti kolmikko oli tänään täydessä liekeissä, niin se oli varmaan ihan mukavaa. Oli erittäin mukavaa. Aikaisemmin ollaan pelattu, niin eiköhän se tuttu tapa sitten oma hoidu. Millainen vastus Riento oli muuten tänään? Totta kai ne paranti loppua kohden, mutta se eka erä oli heiltä aika vaisua. No siis joo, kyllä ne tietysti voi vähän pistää pussijalla piikkiin, mutta siis ne oli todella fyysisiä kavereita ja että se oli vähän todella vaikea torja niitä vastaan, mutta onneksi saatiin sitten se hoidettua se puolustuksen kautta sitten jatkopallojen kautta pallon kenttä. Kuinka väsynyt mies Antti Ropponen on tällä hetkellä Seteä vastaan keskiviikkona tänään, liigarientoa vastaan ja keskiviikkona taas Ouluun? No siis, kyllä mä tykkään, että saa pelailla, niin ei se niin pieni väsymys mua hirveästi haittaa, että on kiva vaan pelailla koko ajan. Itseluottamus on varmaan aika lailla tällä hetkellä hyvä. Joo, siis kyllä se pelien myötä koko ajan nousee, niin eikö se kautta tulevaisuutta. Ei muuta kuin onnittelut ja hyvää illan jatkoa. Kiitos, ja sitä sulle samaa.